Mun tavoitteena on, että Suomen hallitus uudistaa translain. Tällä hetkellä se vaatii sitä, että ihmisen, joka haluaa muuttaa juridisen sukupuolensa, pitää olla yli 18 vuotta, psykiatrisesti diagnosoitu ja steriili. Miksei juridinen sukupuoli voisi yksinkertaisesti perustua itsemäärittelyyn? Mä oon kotoisin pienestä suomalaisesta kylästä ja aloin työskennellä Erasmus Plusan kanssa teini-ikäisenä. Mä osallistuin Chasing the Rainbow-koulutushankkeeseen Latviassa, Irlannissa ja Suomessa. Kaikki osallistujat oli LHBTI-nuoria. Erasmus Plus antoi mulle rohkeuden ryhtyä olemaan aktiivisesti osa yhteiskuntaa ja omistaa mun elämän sille, että muutan sitä paremmaksi. Ohjelman kautta musta tuli osa kasvavaa kansainvälistä muutoksentekijöiden verkostoa ja mä opin työskentelemään kansainvälisessä ympäristössä. Me kasvatetaan tietoisuutta LHBTI-asioista ja muutetaan asenteita Euroopassa ja sen ulkopuolella. Translain muutokset Irlannissa, Maltalla ja Norjassa on näyttänyt mulle, että mun kannattaa jatkaa taistelua mun omassa kotimaassa. Sukupuolen itsemäärittely on ihmisoikeus. Yhdenvertaisuudella ei ole rajoja.